No niin, täällä maustemies ja tommonen tarttu kaupasta mukaan. Habanero kilikastike. Poppamies. Kokeile näihin. Tex-Mex dipit, kastike, marinaadit. Ja me sitä sitten ton kanssa mietoa. Kokeillaan niin alkuun yksi tippa vaan. Mä en ehtinyt maistaa sitä, kun mä nielasin sen. Nielasin sen saman tien. Siinä on 3 tai 4. Ihan ok tulisuus. Et kyllä tota niinku useita tippoja voi laittaa. Sit tota tommosen huomasin. Tossa on jo arvosina laitettu tälle tuotteelle 5/10, mutta jos se nyt jogiin asteikolle vaihdetaan, niin taitaa olla 2,5/5, ja kyllä mä sanoin, että joku ammattilainen on sen arvioinut, mutta se pitää ihan vaihtaa se 2,5/5.